eräs henkilö sanoi, että kun ensiesitys tällä videolla oli, niin että oikein tuli semmoiset kylmät väreet, kun hän näki sen videon ja kuitenkin pitkä ura meidänkin yrityksessä tehnyt, niin olla varmasti näki, että nyt on tehty jotain uutta ja hienoa ja erilaista. Pasi Kokkinen, työskentelen tuossa Sampo Hydraulicsilla Jyskässä markkinointitehtävissä ja me valmistetaan Black Bruin hydraulimoottoreita ja rotaattoreita. Ja suuret maatalousalan messut Agritechnica Saksassa Hannoverissa ja Movian kanssa sitä tosiaan lähdettiin tekemään ja käytettiin runsaasti aikaa siihen alkusuunnitteluun, mikä oli lopputuloksen kannalta erittäin hyvä. Alku oli omassa mielessä jotenkin iskostunut, että totta kai okei, tehdään se 3D-tekniikalla kokonaan, mutta mitä enemmän Movian kanssa sitten keskusteltiin, niin tuli selväksi, että kannattaa ja käytetään niin kuin aitoa videokuvaa ja höystetään sitä sitten 3D:llä, että saadaan siitä kokonaisuudesta vaikuttavampi. Ja se oli erittäin hyvä ratkaisu. Siitä saatiin varmasti paljon vakuuttavampi siitä kokonaisuudesta, että saatiin siihen sitä aitoa videokuvaa. Se oli hyvä. Ja mennään. Eteenpäin. Siinä. Messut meni tosi hyvin, että positiivista palautetta on tullut monelta suunnalta, sekä omalta myyntihenkilöstöltä että kaikilta vierailta, jotka siellä kävi. Ja ehkä semmoinen yhteinen viesti oli, että on niinku semmoista erilaista materiaalia, mitä niinku Black Bruinilta on totuttu näkemään, että on tykätty kovasti. Ei sitä ehkä aluksi tullut ajatelleksikaan, että tämmöinen videokuvaus, että missä kaikessa sitä materiaalia pystyy sitten käyttämään, että ei se ole pelkästään se video, että sieltä saa kyllä tosi paljon irti ja eri käyttötarkoituksia. Erittäin hyvät fiilikset jäi, ja varsinkin siitä, että oli mukana siellä itse kuvauspaikoilla. Näki asiakkaistakin se innokkuuden, mikä heilläkin oli sen videon tekemiseen. Ja se oli erittäin opettavainen ja hyvä kokemus. Suosittelen, ketkä vastaavia projekteja tekee, niin kyllä siellä kuvauspaikalla kannattaa olla mukana. Kiitokset Movialle, kiitokset yhteistyökumppaneille ja kaikille ketkä kuvauksessa oli auttamassa. Mukava oli tehdä, mukava oli olla mukana kuvauspaikoilla ja aikataulu piti. Ei ollut mitään ongelmia, että kokonaisuutena oikein hyvä.